Mikä onni meitä potkaisi, kun Elvi kutsui meidät sinne saareen. Aurinkosaari on kuulemma mukava paikka. Siellä on upea uimaranta. Me tulemme perässä Lennartin kanssa. Saadaan olla teltassa yöllä. Se on kyllä mukava, kun te olette Rihton kanssa niin läheisiä. Ette riitele koskaan. Yes! Minä olen Aurinkosaaren emäntä. Tulitte kuulemma kahdestaan. Minulla onkin teille sopiva homma. Risto. Hieno tukka. Ma. Ja upeat aurinkolasit. Kiva, että täällä on muitakin lapsia. Tikan heittomestari Elvi. Sinä se et ole muuttunut yhtään sitten nuoruusvuosien. Olkaa pian. Onks toi vähän nolo? On se joskus. Ei temppuika mikään. Peanuts. Tosi tyhmää. Nää on meidän juttuja. Ei kuulu sulle. Kyllä kuuluu. Haloo. Vitsi se on loo. Vähän naurattaa. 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 Risto Räppääjä ja Viileä Venla. Teattereissa helmikuussa.